Mutta niin kuin Alicia Keys tuossa videossakin kertoi, niin kaikkialla maailmassa tämä lääkitys ei ole saatavilla. Ja se on jotenkin aivan niin kuin kohtuutonta ajatella täällä meiltä käsin, että kuinka voi näin olla, koska lääkitys tehoaa todella hyvin. Ja nämä ihmiset, jotka on lääkityksellä, ei myöskään tartuta toisia, ei myöskään lapsia. Tämä on 6-vuotiaan Laurin piirtämä Red Ribbon, niin hän ähelsi sitä koko päivän, kun tämä oli tämmöinen A4 kokoinen, ei näin pieni. Sitten kun tänä maailman naispäivän painotettiin tämä kortti, jos on ihan perustietoa. Lauri sai äidiltä HIV-tartunnan. Yleensä näin ei käy, jos tiedetään äidin HIV-tartunnasta. Helsingissäkin on syntynyt 200 vauvaa HIV-positiivisella vanhemmille ihan normaaliin, tämä nyt on normaali tapa synnyttää, mutta siis ilman mitään erikoisia spermanpesuoperaatioitakaan. Mutta Laurin äiti silloin, kun hän odotti Lauria, ei tiennyt omasta HIV-tartunnastaan. Että jos hän olisi käynyt testauksessa ja olisi ollut tietoinen, olisi ollut lääkityksellä, niin Lauri ei joutuisi syömään lääkkeitä koko elämää. Parannuskeinoa hän HIVistä ei ole vielä keksitty, mutta sen kanssa on todella helppo elää näin.